Tervehdys. Pääministeri Petteri Orpo palasi töihin, mutta eipä hänestä täällä Kesärannan liepeillä ehditty nähdä oikeastaan vilaustakaan, kun matka jatkui jo Pariisiin. Ja seuraavaksi Orpo arvatenkin vilahtelee TV-kuvissa lähinnä suomalaislajien suorituspaikoilla, ainakin judo ja yleisurheilu ovat ohjelmassa. Valtion ylijohtoon tasavallan presidenttiä myöten muutenkin osallistunut kiitettävästi Pariisin olympiakisojen suomalaismenestyksen vauhdittamiseen, mutta jo nyt on pakko todeta, että mitä suurimmalla todennäköisyydellä mitalisaaliimme jää jälkeen 100 vuoden takaisesta vuoden 1924 Pariisin olympialaisista, joista Suomi saalisti 37 mitalia, joista 14 kultaista, tai kuten yksi tuttavani asian ilmaisi, pelkästään hänen setänsä sai Pariisista 100 vuotta sitten 4 kultamitalia. Googletin nopeasti ja totesin, että pakko olla Ville Ritola. No, tässä on tuskin toivuttu viikon takaisista olympialaisten avajaisista, kun nyt jo pikkusen hirvittää ne päättäjäiset, kun nimittäin avajaisten pakkanaaleissa jotkut olivat näkevinään viimeisen ehtoollisen, niin se pani vähän mietityttämään, että miksi puhdasoppisimmat nyt loukkaantuvat jonkun milanolaisen luostarimaalauksen puolesta, kun heidän esi-isänsä satoja vuosia sitten sentään vetivät kirkkotaiteen kalkkimaalilla piiloon. Venäjän ja länsimaiden torstaina toteuttama suuri vankienvaihto osoittaa, että Ukrainan sodan kylmentämistä väleistä huolimatta jonkinlainen keskustelu ja jopa neuvotteluyhteys on olemassa, ja se on tietenkin pelkästään hyvä asia. Samalla kuitenkin selvisi myös, että tai tuli lisävalaistusta Venäjän oppositiojohtajan Aleksei Navalnyin helmikuiseen kuolemaan vankileirillä, kun Valkoinen talo vahvisti, että Navalny oli osa tätä neuvottelupakettia, ja siitä voi tietysti vetää jonkinlaisia johtopäätöksiä sen suhteen, että miksi Navalny piti ottaa niin sanotusti pelistä pois. Yhdysvaltain demokraattien puoluekokousedustajat ovat aloittaneet etääänestyksen, jonka tarkoituksena on varmistaa ja vahvistaa Kamala Harrisin presidenttiehdokkuus jo ensi maanantaina, siis hyvissä ajoin ennen 3 viikon päästä Chicagossa pidettävää puoluekokousta. Menemättä nyt tarkemmin siihen, miksi ihmeessä valinta pitää varmistaa jo etukäteen ennen kokousta, jossa se ikään kuin on tarkoitus vahvistaa, niin kiinnittäkäämme huomiota siihen, että kun Yhdysvalloissa puhutaan paljon nykyään monimuotoisuudesta, niin Korkki TV esittää nyt vahvan veikkauksen siitä, että demokraattien varapresidenttiehdokkaaksi tullaan valitsemaan valkoinen keski-ikäinen mies. No, Italian jääkiekkoliitto puolestaan pyysi Jukka Jalosta, kolminkertaista maailmanmestaria ja olympiavoittajavalmentajaa, etsimään Italialle uuden suomalaisen valmentajan, ja aikansa peiliin katseltuaan Jalonen löysikin sieltä tutun näköisen kaverin, joka nyt sitten valmentaa Italian kohti Milanon olympiakisoja. Ei muuta kuin onnea matkaan kaikille valituille ja valituiksi pyrkiville.